Tämän vuoden keväällä Joko lähetti mulle ajovarustesetin testiin ja tässä on nyt tämä Joko Scramble-kypärä, mikä oli yksi osa sitä settiä. Tartus oli tosiaan lähteä silloin keväällä sinne Itävaltaan, mutta se reissu nyt valitettavasti peruttiin, mutta mä oon testannut näitä varusteita täällä koti Suomessa ihan. Ja ajattelin nyt laittaa tänne kakkoskanavalle vähän lyhyttä päivitysvideoa, että miten nyt on sujunut. Ja lyhyesti näytän myös, että minkälainen kamerasetuppi täällä on. Kypärä on siis tämmönen Joko Scramble. Mä valkkasin tän sinivalko-oranssin värin tähän. Mun mielestä tämä sopii tosi hienosti. Tätä takaa löytyy vähän tietoa tästä, eli tämä on M-kokonen ja tossa on myös tän kypärän paino. Joku katsoja tai seuraaja kauhistui silloin aluksi, että vitsi kun on painava kypärä, mutta itse asiassa tämä on kevyempi kuin mun edelleen kypärä oli. Eli mun edelleen kypärä oli paljon painavampi kuin tämä, eli tää toimii ihan, ihan hyvin näissä mun ajeluissa. On tullut siis ajettua isolla supermotolla kadulla, on tullut ajettua crossia, on tullut ajettua mopolla, eli kaikennäköiseen käyttöön sopii ja kyllä tämä on ehdottomasti katuuskottava uskottava kypärä. Ajolaseena mulla on joku ihan halppiksi, että ne on ollut tosi monta vuotta käytössä, mutta ne on kyllä kohta roskiskama alkaa olla niin kulahtanut. Se mutta tässä kypärs yllätti, että tämä pinta on vähän tämmönen niinku matta. Eli tämä ei ole semmonen kiiltävä tai liukas pinta, että tämä on vähän tämmönen niinku matta pinta. näköinen kypärä ja tuntuu ihan hyvältä, hyvältä kun laittaa päähän. Ensimmäinen asia verrattuna vanhaan kypärään tässä oli se, että voi vitsi, että mihin mä saan tämän mikrofonin kiinni, kun tässä edessä ei ole semmoista verkkoa, minkä saa irti, kun mulla ennen oli mikrofoni siellä takana, mutta sitten mä keksin, että mä vedän mikrofonin johdon täältä vaan poskipehmusten alta ja nyt mikki on mulla tuolla ja siitä se kuuluu ihan hyvin. Kameran on GoPro Hero 7 ja se on vaan laitettu GoPro omalla kiinnikkeellä tuohon sivuun kiinni ja siinä on sitten toi mikkiadapteri ja mikki menee tuolta. Eli tällaisella setuvilla pystyy aika, aika näppärästi kyllä näitä mopovideoita kuvailemaan. Eli, ja ajattelin laittaa nyt tänne vähän lyhyttä päivitystä, että mitä tälle käyttötestille kuuluu. Eli tuosta kaikki on suunut kyllä ihan hyvin ja vielä en ole ainakaan kypärää hajalle saanut. Eli ihan, ihan hyvä saldo. Lippa on onnistunut tästä vähän kolhimaan, mutta muuten se on kyllä vielä ihan, ihan hyvä kuntoinen kypärä. Eli mä jatkan testailua. Palataan taas asiaan.